huomioitava, että rikollisia on kuulusteltava erityisen pyhinä päivinä ja messujen aikaan, jotta kansaa kehoitetaan anomaan yleisesti, ei erityisesti, jumalallista apua, sen lisäksi, että pyhiä voidaan kutsua apuun demonien erityisiä vihamielisyyksiä vastaan. Toiseksi, että ne esineet, joista edellä on mainittu suolasta ja muista siunatuista tavaroista puhuttaessa, sekä ne 7 sanaa, jotka Kristus puhui ristillä, pitää kirjoittaa lapulle ja sitoa hänen kaulaansa. Rikollisen paljaalle ruumille vyötetään siunatusta vahasta Kristuksen pituusmitta, jos se on tämän pituisena vaivattomasti saatavissa. Kokemus on osoittanut, että tämän johdosta he ihmeellisesti ahdistuvat ja tuskin hillitsevät itseään, mutta erityisesti tämä koskee pyhäinjäännöksiä. Kun tämä on niin järjestetty ja vihkivettä on ojennettu juomassa, ryhdytään jälleen kivuliaiden kysymysten esivalmisteluihin, jatkaen kehoituksia kuten aikaisemmin. Mutta kun rikollista nostetaan lattialta ylös kidutuspenkkiin, lukekoon tuomari todistajien lausunnot jättäen salaisiksi nimet, tai luettakoon seuraavalla tavalla puhuen. Katso, todistajien kautta sinut on todettu syylliseksi. Samoin jos todistajat haluavat asettua inkvisitiotuomioistuimessa syytetyn kanssa kasvotusten, tällöin tuomari kysyköön, haluaisiko hän tunnustaa, jos todistajat näyttäytyisivät hänelle kasvokkain. Jos hän myöntää, silloin todistajat on johdatettava sisään ja asetettava hänen eteensä siltä varalta, että hän häpeän tai pelon johdosta tunnustaisi jotain. Lopulta kun näyttää, että nainen ei halua tunnustaa ilkitöitään, tuomari kysyy häneltä, haluaisiko hän syyttömyytensä todistukseksi alistua hehkuvan raudan, Jumalan tuomiolla. Ja koska kaikki haluavat sitä, koska tietävät, että demonit suojaavat heitä vammalta, mistä myös tiedetään, että he todella ovat noitia, niin tuomari tiedustelee, millä pelottomuudella he voivat asettua niin suureen vaaraan. Ja kaikki kirjoitetaan talteen. Mutta se, ettei heille ole tuota hehkuvan raudan, Jumalan tuomiota myönnettävä, ilmenee jäljempänä tuonnempana. Tuomari ottakoon myös huomioon, että he kuulustelussa 6. juhlapäivänä, erityisesti meidän vapahtajamme kuolemankelloihin mennessä, ovat usein tunnustaneet.